No mä oon käynyt itse lentokouluni täällä, eli kouluttautunut ammattiin. Täällä Malmilla 2002-2004. On vaan surullista, että tuhotaan tällaista paikkaa turhan takia. Kokonaisuus on enemmän kuin pelkästään tämä Malmi, vaan että tähän liittyy myös esimerkiksi Suomenlinnan majakka, joka ei ole merimajakka, vaan se on nimenomaan lentomajakka. Ja on osa semmoista ketjua valomajakoita, jotka on mennyt täältä Ruotsin kautta Eurooppaan, ja niillä on 30-luvulla tarkoitettu lentää yölentoa. Mun mielestä suuret historialliset arvot ja koulutukselliset arvot, samoin ihan työllistävät näkökulmat, ja ei tällaista kerran tuhotaan, niin ei vastaavaa enää saada tilalle. Että kentän taloudellinen merkitys on täysin selvittämättä. Että tässä tutkimuksessa on ainoastaan keskitytty siihen, että mitä täällä kentällä on tällä hetkellä. Tämän kentän potentiaali on aivan täysin kokonaan selvittämättä. Niin mä lensin täällä Malmilla ensimmäisen A2-lupakirjan. Ja tällä on erittäin suuri merkitys ollut mun koko uralle. Korvaamaton paikka. Uutta lentokoulutuspaikkaa ei osoitettu Helsingin alueen lento-oppilaille tästä läheltä semmoisen matkan päästä, että se olisi järkevää käydä.